Ai sen takia, että sä selvisit. Mitäs se oli tyhmin perseestä? Oh shit! Ah! Sä oot huutanut. Ah! What? Kumauttaa maltsa. Sitten tulee just tämmönen tila, että sä smaittaat sen liian aikaisin, kun saa sen punaisen sieltä. Eikö? Sain. Joo, ei katso tässä enää se kummempi. Okei. Okei. Kiitos Liisa. Hieno flashi, kiitti tästä. Se niinku oikeesti screws. Koko tiimi meni siinä. Kuule. Oi siis. Oh yeah. No, yes! Oh, I'll save you. Silti varo vähän. Oletko varma, että sä haluat yrittää? Poti on ei edes. Se on meillä jo ottaa, että... Ota pois. Well, alrighty then. Communication skills.